Oh my god! Mika! Rom panik kesat. Moikka! Tässä videossa me mennään Omegleen. Mä oon ollut Omeglessa viimeksi pienenä ja mä sain traumat pedofiileistä. Just tätä mä tarkoitin. Toivottavasti nyt menee paremmin. Eikä siellä ole niitä ällöttäviä. Kyllä jengi tietää, jos ootte ollut Omeglessa. Tässä on twistinä. Mä haluan nähdä, miten ihmiset reagoi paskoihin vitseihin. Katsotaan, että nauraaks kukaan näille, koska mä en nauranut itse ainakaan puolellekaan näistä. Katsotaan, miten tää menee. Moi! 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 Mitä kuollut papukaija sanoo? En mä tiedä. Ei mitään. No. No thanks. Ootko se pikku? Joo, oon. Älä mennä mä pois, please. Mikä on sininen ja haisee vihreältä maalilta? No. Sininen maali. Ai. Nää on niin huonoja! Mitä banaani sanoi Pirko tulla banaanille? No? Hanki elämä. Oh my god! Oh my god! Moi! Moi! Mitä helvettiä? mitä tapahtuu, kun poliisi sanoo paperit? No, näytetään sakset ja lähdetään menemään. Just tälle. No thanks. Niinku luuleeks jengi oikeesti niinku mitä hemmettiä? Mitä? Tiettekö te miksi bemareit rakennetaan? No. Et romuttajalle ei tulisi tylsää. No. Onks se joku puukluppen, kun painon saa aina pikkukäppisen jälkeen? Mitä gynekologi sanoo ruokatauon jälkeen? Mihin s**kuun mä jäinkään? Mä tiesin tuon. Mä kuulin. Miksi Marko ei saanut ajokorttia? En mä tiedä, Marko on mun iskän nimi. Mä olin just sanomassa, että Marko on kivi. Okei. Okay. Kui? Moro. No, ei se ois. Ei se voi olis. Miks mä en olis? Moi. Joo, kerro meille veksi. Okei. Mitä kannattaa tehdä, kun on kylmä? No. Mennä kulmaan, koska siellä on 90 astetta. Joo. Ei oo aito. Ei oo aito. Ei oo. Mitä? Mitä se mörkö? Voi ei. Arvaa, mistä päin me ollaan. Joensuu? Ei. Ootteko te niinku tosi pohjoisesta vai niinku... Ehkä enemmän etelä. No silleen, Kaakkois-Suomi. Missä on Kaakkoinen? En kyllä mä tiedän karttaa niin huonosti, joku Mikkeli. No aika lähellä. Ollaan Kouvolassa. Joo, mutta... Mulla on hieno sohva. Ai on? Se on Volvon takapenkki. Mä en tiedä, kuinka hyvin se näkyy. Ihan sikapähee! Mitä? Sulla on magea tommonen pelisetti, pelaat sä? Mitä? Mitä sä pelaat? Mä oon seurannut sua ihan pikkusesta asti. Eikä oo! Minecraftia. Wow, kova! Mä seurasin sua, kun sä olit ihan pikkunen. Näytit sillä vähän hassulle. Hassulle? Sulla on hyviä puhelimen kuorten esittelyvideoita. Siis musta tuntuu, että se on semmonen video, minkä aina kaikki on nähnyt, kun ne niin kuin puhuu mun kanavasta. Ne on vaan silleen puhelimen kuoren esittely. Rompenikka saatana, että mä en lävistu sun naamasta. Haluatko kuulla mitä Ei! Ui, mitä v***aa? Anteeksi, mitä helvettiä? Oh my god. Onks tää joku pränkki?
olisi varmaan aika huono pränkki, musta tuntuu. Olis kyllä varmaan. Tykkäät sä autoista? No, ehkä. Okei. Okay. Miksi bemareit tehdään? En tiedä. Et romuttajalle ei ole tylsää. Oliko hassu? Oli. Voit sä nauraa ihan vaan säälistä. Kiitos, kiitos, kiitos. Siis kuka tää äijä on? Mä en... Mikä toi mesta on? Halaa? Miksi entä? Taas tää? Mitä? Moi! Moi. Okei, mut hei, tässä oli tää video. Noi vitsit oli aivan superhuonoja, siis mä oon itsekään naurattanut ne. Mutta tota, kertokaa jos haluatte lisää Omegle-videoita. Me nähdään ensi videossa, joka tulee tietysti pian. Se olisi. Moi moi! Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go. Stuck inside his prison cell. Bye bye, now you gone. Look to